Joo, mulla on tämä puhelimen kamera tässä pikku testissä. Minä en tiedä, onko tässä full HD-kuva, vaan mikä vittu tässä mukaan on. Kylläkö tässä HD-kuva pitäisi olla. Mutta voi tällä jotain juttuja tälläkin kuvalla. Kuvalla tulee, jos on liikenteeseen ja puhelinkamera ei mukaan. Baarissa vaikka kun käypi, niin voi vittu kuvata puhelimella, kun vettä ripaskoon. Ripaskoon saatana tanssilattialla, niin. Mutta tämä nyt on tämmönen pikku testi vaan. No niin, no niin. Hyvä. No, katsoppa kamera. Kato. Puhuna. Hahahaha!